1-19. Joukkueen ykköskenttä Harri Donoff, Dachuk, Kovalev on tutussa koostumuksessaan. Kakkosen toiseen laitaan on nostettu nyt Fyodor Fedorov. Sitten kolmonen. Sinne vastaavasti Jassinin ja Seminin seuraksi on tullut kokenut Viktor Koslov. Ja neloskenttä on tämä vahva osasto, nuoriso-osasto Ovechkin, Malkin vahvistettuna Afinogenovilla. Ja Kanada. Kanadan maalilla Martin Brodeur. Ja niin kuin näkyy, viiden ottelun torjuntaprosentti ei vakuuta. Nyt nähdään sitten todella, pitääkö Brodeur pintansa tässä ottelussa. Kanye Johnson Nash, ylivoimaisesti turnauksen paras hyökkäys kolmikko. Ryan Smith, Chris Draper, Kirk Maltby. Siinä saattaa olla, että Smithin paikalla pelaa myöskin Shane Doan. Katsotaan. Mutta tässä alkuvaiheessa sijoitetaan Doan nyt sitten Brendan Morrisonin ja Danny Heatlin seuraan. Ja niin kuin tässä haastattelussa nähtiin, Heatli on parantanut otteitaan koko ajan. Ja joukkueen nelonen on eräänlainen jarrukenttä. Myös alivoimapelaajat siitä löytyvät, eli Morrow, Malone ja Walker. Välieräottelun voittaja menee loppuotteluun ja häviäjälle se tuttu pronssipaikka. Ja Venäjän puolustajaparia siinä esitellään. Venäjän ykköspuolustajapari on 34 Sergei Vyshetkevits ja 52 Andrei Markov. Moskovan Dynamon tämän vuoden Venäjän mestarin puolustajaparia. Hyökkäys kolmikko on vaarallisen kova. Siinä pelaavat 21 Aleksander Haritonov, 13 Pavel Dachuk, joka Suomi-ottelussa oli Venäjän johtava pelaaja, ja sitten joukkueen kapteeni Aleksei Kovalev. Tässä ketjussa kaikki muut pelaajat ovat Dynamon pelaajia paitsi Kovalev, joka pelasi tällä kaudella Kaasanin joukkueessa. Ja Kanadan ykkösryhmä, joka kentälle komennetaan, se on yllätys yllätys kenttä, joka tulee vartioimaan, eli 33 keskellä. Chris Draper, laita hyökkäjät 18, Kirk Maltby ja 19, Shane Doan. Näin jälleen kerran Kanada komentaa tämän vartioivan osaston Venäjän ehdottomasti etukäteen vahvinta nyrkkiä vastaan. Puolustajaparina 55 Ed Jovanovski ja 28 Robin Regier. Tästä lähtee liikkeelle tämän vuoden MM-kisojen ensimmäinen välieräottelu. Kanada kaksi kertaa peräkkäin maailmanmestaruuden voittanut joukkue saa vastaansa Venäjän, jonka edellinen mitali on keväältä 2002 Ruotsin kisoista, jolloin joukkue voitti Suomen välierässä, kun ensimmäinen kova tilanne tulee ja ensimmäinen tunarointi heti siellä Brodeurilla. Hän kadottaa kiekon ja lähellä on, ettei sitä isketä heti maaliin. Eli Ruotsin kisoissa Venäjä voitti Suomen rankkareilla ja otti silloin lopulta pronssimitalin. Slovakiahan vei silloin maailmanmestaruuden, kun kova Lehto kiekon Kanadan alueelle. Ja Venäjällä on, niin kuin tässä on tullut moneen kertaan todettua, valtavasti taitoa tässä joukkueessa. Sillä on vuosikausiin joukkue, joka pystyy, sieltä peli kääntyy nopeasti sitten kuitenkin myös Venäjän alueelle. Ja nyt on Tontonin kenttä jäällä. Ja Tonton keskellä laitahyökkäjät ovat siis hänellä 21 Simon Kanye ja 61 Rick Nash. Tämän turnauksen pistepörssin kaksi parasta miestä, Tonton ja Nash, toisessa järjestyksessä vain. Ja Venäjän kentällinen 71 Ilja Kovaltsuk, 42 Sergei Yhtisien keskelle. Kova tilanne myöskin maalilla ja kova on myöskin jatkotilanne. Kanada rykäisee ajassa 1.38 kiekon ensimmäisen kerran Venäjän häkkiin. Tulisella komealla vasta hyökkäyksellä mennään, mutta nyt mennään näköjään myöskin puhelimeen. Hannu Henriksson, niin kuin näkyy, on tämän ottelun päätuomari. Tästä lähtee Kanadan hyökkäys ja sieltä tulee Wade Redenin laukaus ja sitten tulee uusi tilanne. Ja Sokolovin torjunta ensin ja sitten mennään katsomaan, riistetäänkö kiekko sieltä Sokolovin torjunnan alta vai ei, koska mitään muuta epäselvää tässä ei voi olla, kun kiekko menee kerran häkkiin. Sen varmasti Henriksson haluaa tarkistaa, oliko kiekko Sokolovin hallussa ennen kuin Reden uudestaan irtokiekkoon meni. Pelattu 1.38 ottelun ensimmäistä erää ja näin ensimmäinen hyökkäys, minkä Kanada oikeastaan saa, niin johtaa maaliin. Näyttäisi aika selvältä tapauksella. Siellä on Ryan Smith, Kanadan joukkueen kapteeni. Siellä pyörii myöskin Aleksei Kovalev ja siellä pyörii joukkueen varakapteeni Aleksei Yashin myöskin tilanteessa. Ja näin Hannu Henriksson on
tilanteen katsonut ja tulee kopistaan ulos ja näyttää kylmästi keskelle. Näin peli on 1-0 Kanadalle. Maalintekijä puolustaja Wade Redden. Kanadalle paras mahdollinen alku tässä ottelussa. Ottavan ykköspuolustaja kaikkien asiantuntijoiden mielestä ikää 27 vuotta. Ja tällä kaudella ei pelannut missään seurassa. Teki Ottavassa viimeisellä noilla kaudella on 17+26 tehot. Ja nyt tekee toisen maalinsa tässä turnauksessa. Tehopistet hänellä 2+3. Kummallakin joukkueella on ollut yksi hyökkäys. Toinen päättyi Brodeurin torjuntaan, toinen Sokolovin ensimmäiseen torjuntaan, plus sitten välittömästi sieltä iskee Redhawks. Redden pääsee puolustajan tuolta niin vapaasti nousemaan. Ryan Smith 94, keskellä 7 Brendan Morrison ja oikealla 15 Danny Heatley. Siinä on Kanadan kolmikko jäällä, Viktor Kozlov kiekkoon. Ja Kozlov pelaa yhdessä siis Alexander Seminin ja Yashinin kanssa. 32 Semin, 79 Yashin. Ja 25 Kozlov. Laukaus päätteen kun Ilja Kovarissa viljaa Ledinova valmentaa. Näin on Krikunov sitten ensimmäistä jo uudet miehet jäälle. Sinne tulee kahdeksan Ovechkin. Sitten on myös myöskin ensimmäinen rangaistus. Rajua taklauspeliä Kanada harjoittaa, mutta siellä pistää vähän. Varsinkin Pavel Datsyuk on tässä turnauksessa otteluissa kyllä ollut yksi ehdottomasti turnauksen parhaimpia keskushyökkäjiä. Mitataanpa nyt sitä sillä mittarilla tahansa. Ja Datsyuk on maalin eteen Harri Tolfille. Kanada houkaa Keni. Ja siitä lähtee Venäjän mylly pyörimään. Kanada johtaa ottelua 1-0 ja Venäjän kannattajat pistävät kaikki paukut peliin. Brodeur! Ja nyt hän kaappaa hienosti kiekon sieltä ilmasta haltuunsa. Kovalenfe, Stanley Cup voittaja keväältä 94 New York Rangersin paidasta. Hänellä on 3 Stanley Cup voittoa ja jos maailmanmestaruus siihen tulee päälle vielä, niin hän nousee niiden suurten joukkoon. Mutta sinne on tietysti vielä pitkä matka. Draper hoitaa tilanteen johdolla. Tulee taiturimaisesti sinne Kanadan alueelle, laukaus kuitenkin ohi. Siinä pääsi puolustaja tykittämään Kalinin suoraan, sitten Redden maalin takana. Kiekon riistää kuitenkin jälleen Venäjää. Kozlov Kovalchuk, maalin eteen siellä on Zinoviev. Toisella puolella on puolustaja Sergei Kuzev. Ränni jälleen takaisin. Kovalchuk, joka on Suomen ottelussa ihan ollut kahdessa tikissä. Sitten jälleen katkoo. Tällä kertaa Redden pääsee katkaisemaan ja Shane Doan painaa. Liian on nähtyden kausia, vaikka oli yhden kauden pelikiellossa. Ja Karpovchenko. Kanada täysin lukuinen. Sitten lähtee keskeltä avaussyö Alexander Karpovchev numero 3 ja sitten Suomi-ottelu varsinainen panssaturi Denis Denisov, joka siirrettiin lopulta syrjään, kun hän oli rakentamassa 2 maalia siinä ottamassa Suomelle. Toinen meni hanskassa ja Seminin kautta vasta hyökkäys lähtee liikkeelle. Seminin kimppuun tulee Dumboll, Tampa Bayn Stanley Cup voittaja, sitten keskellä kiekon menetys ja näin painaa Kanjeen hyökkäykseen. Mukana on Thornton, sinne leikkaa Nash ja loistava maali, Sheldon Sherrill tinttaa kiekon reppuun. Kanada tulee käytännössä toiseen hyökkäykseen ja ajassa 5.46. Peli on jo 2-0. Kanadalla 2 hyökkäystä ja 2 maalia. Kaamealla prosentilla joukkue tekee maaleja. Sheldon Sherrill maalin tekijänä ja hienon yhdistelmän päätteeksi. Lähtee täältä nopeasti. Kanje käynnistää hyökkäyksen. Jättää siihen Thorntonille. Ja katsokaa Thorntonin pelilukua jälleen. Venäjän puolustus on aivan hukassa. Ja näinpä Sheldon Sherrill pistää ensimmäistä kertaa tässä turnauksessa kiekon häkkiin. Färjestadissa tällä kaudella pelannut puolustaja on Ruotsin tämän vuoden 2. Ja todella upealla hyökkäyksellä peli on 2-0. Siitä löytyy 2 syöttäjää tähän maaliin, eli Thornton ja Kanye. Ja kyllä on Kanada pistänyt varsinaisen iskun ensimmäisen 5,5 minuutin aikana peli. Ja Venäjän puolustus oli kyllä edellisessä tilanteessa aika lailla sekaisin, kun Kanada tähän vastahyökkäyksensä rynnisti. Ja näin ollen ainakin alun Kanada on käyttänyt, ja tässä vielä todella tulee käymään. Alku on ollut ainakin sellainen, että alta pois. Kiekon jälleen Venäjän alueelle ja sitten tulee seuraava rangaistus ja se tulee huitomisesta.
Alexander Ovechkinille sitten parhaaksi hyökkääksi samana vuonna 2003, mutta nyt Kanadan ylivoimapeli. Jos Kanada tähän vielä yhden maalin rykäisee heti ensimmäiseen erään, niin saapa nähdä, joko tässä tulee ratkaisua sitten heti. Sieltä kuitenkin ne viilettää kiekkoon Venäjän kaksikko, alivoima kaksikko, ja näin tulee kyllä kostautua, sitten se kolme pitää kulman hyvin kiinni, ja näin kiekko nottuu Nashin kanssa turnauksen pistepörssin kärjessä, niin kolmella 14 tehopinnaa, kiekko kimpoilee siellä vallan. Uusi ylivoimaryhmitys sinne, Heatley pistää kiekon Redenille, ja näin homma lähtee pyörimään. Siellä on Ryan Smith, ja sitten siellä on Patrick Marleau, ja kolmantena leikkinä hyökkäisi siis Danny Heatley. Venäjän ykkös maalivahtina Redden, rangaistus on vielä 45 sekuntia jäljellä, ja Redden jälleen hyvä laukaus, ja sitten pääsee hiiltitilanteeseen, vetää vähän turhan ruuhkaisesta paikasta, edessä on venäläispuolustus, ja niin kuin Venäjä iskee kahdella kaata vastaan, siellä tullaan vasta hyökkäykseen Kozlov, hänen laukauksensa ohi maalin, toinen hyökkää siellä on Yashin, yhdessä Heatleyn kanssa, Smith pelaa jo 7 MM-kisoja, Heatley, hänellä on myöskin 2 maailmanmestaruutta, ne mitkä Kanada on peräkkäin voitanut. Scott Hannan on viivamiehen paikalla ja vielä muutama sekunti on ylivoimaa jäljellä ja Kanada pyörittää sitä kyllä villisti, kunnes Sokolov katkaisee. Ottelussa hänen tehonsa ovat nyt peräti 6+9. Tämä vuoden Sveitsin mestari on näyttänyt tässä turnauksessa, kun täysi kausi on Euroopassa takana, niin hän on loistavassa kunnossa. Shorey, Down. Ja sitten Venäjä myöskin täysin lukuinen ja Ovechkin tulee kentälle. Down. Ja hakee vielä sieltä syöttöpaikkaa maaliin. Uskon, sinne tulee Draper. Ja kun 8.23 on pelannut. Malkin oli Venäjän aloittajana. Eli nyt halutaan tälläkin kentälle peliaikaa lisää. Raja Sanchev, Broskin puolustajaparina. Jevgeni Malkin. Numero 18 Pittsburghin varaus. Ja sitten lähtee rangaistusaitioon seuraava mies ajassa 8.40 ja syynäs pistemies teholla 3+7. Venäjähän sijoittui kakkoseksi. Kanadahan voitti ylivoimaisesti 20 maailmanmestaruuden. Ja sitten lähtee Kanadan ylivoima uudestaan pyörimään, kunnes Jovanovski menettää nopeasti. Kanada tuo kiekon alueelle. Siellä sitten Sokolovin torjunnan jälkeen kiekko kuitenkin pyörähtää takaisin Kanadan joukkueelle. Rick Nash puolustaa peliä pyörittämään, mutta Tontorillehan kiekko siihen pelataan. Ja Nash hakeutuu sitten vetopaikkaan. Hyvä syöttö sinne tulee. Nytkin uusi paikka. Ja Venäjän huudot kaikuvat hallissaan, kun Venäjän kannattajat viiskaavat omiaan parempiin suorituksiin. Alkuun on ollut Venäjällä kieltämättä vähän kehnon puoleinen, mutta peliä jäljellä vielä 2.5 erää. Kanada kuitenkin hakee jo seuraavaa maalia. Redenin laukaus, sitten on tulossa rangaistus. Marleau, Heatley hyökkäys kolmikkona ja puolustajaparina siellä on Redden ja Boyle. Hyvin pääsee väliin siinä Markov, mutta purkukiekko epäonnistuu ja niinpä Venäjä pyörii 3 pelaajalla aika rohkeasti. Pyöriikin Redenille kiekkoviivalle ja sitten Boyle uudestaan. Muutama sekunti vielä, sitten on miehiä lisää jo kentällä, mutta kiekko on myöskin häkissä. Kyllä Kanada pistää nyt sellaisen mylläkän päälle, että alta pois. Ajassa 10.37, peli on jo 3-0 ja Kanada pääsee vielä jatkamaan jopa ylivoiman peliä, koska siellä on edellistä rangaistustakin jäljellä 4 sekuntia. Kyllä Kanada pistää nyt niin hyrskyn, että Venäjä on aivan tuiverruksessa. Poikittaissyötöllä haetaan maalin kolmalta Danny Heatley. Ja Heatley laittaa kiekon häkkiin. Sokolov jälleen teutaroi ties missä. Ja näin peli on todella 3-0. Ja se on Heatleylle tässä turnauksessa jo 3. maali ja 7. tehopiste. Kyllä Venäjä saa nyt niin rajua kyytiä tässä, että tokkopa se enää tästä toipuu. No, ei lähdetä sitä ennakoimaan vielä, mutta kyllä 10.5 minuutissa 3-0 on ollut sellainen paketti, että siinä on tekemistä vaikka kenellä. Olisiko Krikunovilla jopa aikalisen paikka tässä vaiheessa? Ei ole, vaan edelleen Kanada pääsee jatkamaan ylivoimapeliä. Ja kyllä tässä nyt on korostunut tietysti myöskin se, että vaikkei niin kuin sanottu, niin nämä maalin edustotilanteet niin kuin tämäkin, niin siellä sellainen mylläkkä on, ettei maalivahtia siellä nyt osoitella kannata kauheasti, mutta siitä huolimatta tämä Sokolovin epävarmuus on koko ajan ollut tähtävissä. Se nähtiin jo Suomea vastaankin, jolloin lähes kaikki mitä kohti saatiin meni häkkiin, kunnes mies kokosi itsensä rankkareissa. Mutta nyt Kanada on sitten hurmioituneessa tilassa tämän ensimmäisen erän pelannut ja vienyt tätä otteen peräkkäiseen maailmanmestaruuteen. Tsekkihän voitti 3 peräkkäin 91 ja pelaa vielä alivoimapeliä. Yashin vastaan Redden.
Smith alueelle ja pistää kiekon liikkeelle ja Kanadan peli pyörii näyttävän näköisesti. Jälleen sellainen pomppukiekko, joka menee vain hivenen ohi maalin. Hiiti hakee kiekko sieltä. Smith menee maalin edustalle. Hiiti hakee jälleen syötä paikkaa tällä kertaa Marlota. Eli edellisen maalin värkännyt porukkaa jälleen kentällä. Kiekko Heatlillä. Redden. Sitten siellä on Brendan Morrison. Tässä palataan neljällä hyökkäjällä. Kanada pelaa neljällä hyökkäjällä tätä toista ylivoimatilannetta. Ja maalin edustalle jälleen Heatli. Ja nyt Sokolov taitaa saada kiekon haltuunsa kyllä, kun 16 sekuntia on rangaistusta hänän kiekkoon. Sitten vuorostaa Scott Walker. Kanada pistää peliin nyt välillä sitä porukkaa, joka osaa myös puolustuksen jalon taidon. Marlo loistavasti maalin kulmalle. Ja siinä on Scott Walkerilla tilaisuus pistää jo 4-0. Mutta ei onnistu. Venäjä täysilukuinen. Venäjällä on ollut siis jo 3 2 minuutin rangaistusta, jokohan nyt joukkue saisi vähän pelinsä toimimaan. Siitä ainakin lähdetään yrittämään sitä ja rajulla yrityksellä sieltä tuli. Siellä on Maria Sanchev, Broskin, Venäjän puolustajaparina. Ja Venäjän taas tämä Ovechkin, Malkkina, Finokeinov hyökkäys kolmikko jäällä. Sille näköjään nyt halutaan antaa peliaikaa ja halutaan saada tämä porukka luistelemaan. Ja vielä sitä ei ole ainakaan tapahtunut, vaan pikemminkin päinvastoin. Sekä Ovechkin että Malkkin ovat kumpikin istuneet rangaistusaitiossa. Ja Kanada pyörittää ja myllyttää Marlonta loistavasti maalin eteen jälleen. Mutta nyt siinä sen verran tunaroi kuitenkin sitten Brady Morrow, että ei saa avoimesta paikasta edes kiekkoa haltuunsa. Ovechkin ottaa hienosti kiekon mukaansa, saa kippuunsa Sheldon Surrein. Tässä on juuri se Venäjän paikka, jossa pystyisi vähän peliä pyörittämään. Siinä hakee itse laukaisupaikan, laukaus on hyvä. Seurapaikassaan niin nyt Brodeurkin näyttää, mikä hän on miehiään. Kolminkertaa, että Kanada menee loppuotteluun. Haritonov, Datsyuk, Kovalev. Markov, Vyshetkevits, siinä on Venäjän ykkösviisikko jäällä. Haritonov pyöräyttää kiekon itselleen ja pyöräkentsä vapaaksi. Sitten antaa erinomaisen syötä maalille ja nyt on myyjä maalikin hetken aikaa, mutta siinä ei päässyt väliin. Datsyuk, Maltby, Draper, Doan on Kanadan kolmikkona tätä vastaan pelaamassa, niin kuin on ollut aina silloin, kun tasaviisikon on pelattu, ja sitähän ei kovin paljon ole nähty. Markovin avaus menee kuitenkin suoraan Jovanovskille. Hän hakee keskialalta Maltbya, siitäkin tulee pitkä kiekko, ja aloitusjohtoon on Kanadan aloittajana. Viev sitten pyöräyttää kiekon siihen Fedorofille, ja näin nopeasti Movistepörssin kakkonen upeilla tehoilla, 41-46. 4-4 vastaan mennään ja käytännössä sitten pääsee Kanada hetkeksi pelaamaan ylivoimapeliä myöskin, joten ei siitä sen enempää kerrottavaa tästä Venäjän ylivoimasta ole. Yashin Seminiä hakee sieltä sitten, Denisoville tulee vähän kiirun, lukevat 3-0. Nyt sitten uudestaan haetaan tällä kertaa, ja Sancheviä hän on törmännä siellä omiin pelaajisista, laukaus tulee ja kiinni pystyy, sen jälkeen uusi paikka. Sieltä on Fedorov menossa väkisin laidasta läpi, auttamassa on hyvin siinä kuitenkin Jevgeni Malkin. Ja sitten Malkin uudestaan pyöräyttää taitavasti kiekon sinne viivalle ja siitä tulee jälleen laukaus ja se tulee jälleen myöskin rangaistus. Kyllä tässä nyt miestä lähtee koko ajan rangaistus aitioon. Tämä on ehdottomasti tärkein vaihe, mennään nyt, nimittäin jos Kanada tinttaa taulle 4-0, niin kyllä tämä ottelu alkaa olla ohi, se on selvä asia. Reden uudelleen. Ja yleisö viheltää vimmatusti. Ei ole ollenkaan tyytyväinen niihin rangaistuksiin. Brendan Morrison vetää päin lähetä pelaajan. Menee tilanteeseen ja hakee komean laukauksen myöskin. Näistä tuomioista Danny Boyle hakee laukaisupaikan itse. Ja kiekko kimpoaa. Sitten on Kovalev. Mutta hänenkään vääntönsä ei siinä riitä, vaan Kanada on päättänyt nyt tässä ottelussa näyttää, että homma tuo pyörii. Pyörii kun ajatus. Hitlin syötö on edustalla. Sitten Panacinovien vasta hyökkäyksen saa Hitlin peräänsä. Sheldon Surrey puolustajana Kanadan puolelta. Sitten tulee jälleen maalin edustalle. Nyt haetaan liian paljon. Venäjä hakee liian paljon ratkaisuja näillä pelkillä yksillä taidoilla ja suppu on valmis koko ajan. Uudelleen lähdetään iskemään. Venäjä iskee nyt jopa alivoimallakin rohkeasti. Marlo ei pääse kiekkoon. Hänet sitoo Yashin. 1.5 minuuttia erää vajaa jäljellä. Pitkä avaus keskialueen. Scott Walker vuorostaan nyt aloittajan paikalla ja Kanada tässä pelutuksessa näyttää, siellä pitäisi pelata Brendan Morrisonin kentän, vaan siellä pelaavat nämä kaksi vähän enemmän jarruosastoa. Ovechkin pääsee vielä kerran ainakin kiekkoon, pelaa hyvän paikan siinä maalinnustelle ja Malkinin laukauksen jälleen Brodeur torjuu. Ja nyt jo on aivan päivänselvää, että siitä tulee seuraava Kanadan rangaistus ja yleisö taas vaatii siitä villisti myöskin rangaistusta. Venäjä vielä kaivaa sieltä kiekon esiin ja Chuk odottelee siellä syöttää, se tulee.
Ari Joonakon maalin edustalla. Datsunki pyöräyttää takaisin ja sitten Kovalefe viivalle. Ja sitten lähtee homma pyörimään. Markkoff. Maalin tulee aika huono syöttö. Välissä on kuitenkin jälleen Kovalefe, joka pitää kiekon hyökkäysalueella. Visekevits ja laukauksia satelee koko ajan. Kiekko pomppii siellä maalin edustalla, mutta ei tule omille pelaajille ainakaan vielä. 3-0 numeroissa lähdetään ottelun toiseen erään. Siinä vedetään jälleen poikittaista ja nyt tämä Henrikssonin käsi koko ajan pystyssä. 19.50 kuusi on pelattu ja lopullinen tuomio katsotaan nyt. Siellä on siis Venäjän luukku on auki. Molpi menee joka tapauksessa sinne aitioon. Eli nyt jo äsken tarjottu Molpi ja sitten sinne lähtee myöskin Venäjän pelaaja, koska siellä kävivät Henrikssonin kädet lanteilla. Ja näin ollen se tietää pientä rangaistusta epäurheilijamaisesta käyttäytymisestä. 1:10 on Moron rangaistusta jäljellä. Tässä tulee tämä tilanne, josta lähtenee Andrei Markkov sitten rangaistusaitioon kyllä. Ja ei ole vaikea varmasti kuulla, mitä yleisö on näistä rangaistuksista mieltä. Andrei Markkov on 2 minuuttia ja ruutu kertoo, että epäurheilijamainen käyttäytyminen. Sisäänostaan Markkov saa tästä rangaistuksen. Ensimmäinen erä on vaiherikas, erä on pelattu. Siinä on mahtunut kaiken näköistä tavaraa, mutta se taulu kertoo sen kaikkein tärkeimmän. Kanada johtaa ottelua perään. 3-0. Always look on the light side of life. If life seems jolly rotten, there's something you've forgotten, and that's to laugh and smile and dance and sing. When you're feeling in the dumps, be silly chumps, just purse your lips and whistle, that's the thing, hey. Always look on the bright side of life. Always look on the bright side of life. For life is quite absurd, and death's the final word. You must always face the curtain with a bow. Forget about your scene, give the audience a grin. Enjoy it, it's your last chance anyhow. So always look on the bright side of death. Just before you draw your circle breath. Life's a piece of shit when you look at it. Life's a laugh and death's a joke, it's true. You'll see it's all a show, keep 'em laughing as you go. Just remember that the last laugh. Kamassa, mutta niin kuin sanottu, se on pitänyt jäätävästi homman hallussaan ja näin ollen lähdetään pelaamaan ottelun toiseen erään 4-4 vastaan. Draper Molpi, Kanadan aloittaja tässä tilanteessa, ja vastaavasti Venäjän aloittajana on Datsyuk ja Haritonov on toisena hyökkääjänä. Visekevitsin pakkiparina on nyt nelonen eli Vitali Troskin, koska hänen normaaliparinsa Visekevitsin pari Markkov on rangaistusaitiossa. Haritonov. Ja yleisö on tietysti täällä, kun on kannattajia paljon, niin pakottaa tietyllä tavalla nyt omaa joukkuettaan myöskin taistelemaan. Saa nähdä, kuinka pitkälle se siivittää Venäjää. Selvää on se tietysti, että se aika pikaisesti tarvitsee nyt kavennusta päästäkseen tähän otteluun taas vahvasti mukaan. Se aloittaa ainakin ensimmäisen vaihdon erittäin vahvasti, mutta vajaan 3 minuutin kuluttua Kanada saa joukkueensa täysilukuiseksi. Molpi. Nash Thornton Kanadan kaksikkona vielä tässä erikoistilanteessa. Ja sen jälkeenhän sinne 12 sekunnin kuluttua rynnistää myöskin Simon Kanjee. Jashin aloittajana sitten tämän Boylille vähän huono syöttö. Ja siihen pääsee heti Sikoslon väliin. Jashin ja Kovchenko on venäläispuolustajista edessä Thornton. Ja näin Kanada täysin lukuinen ja pääsee siis pelaamaan vielä reilut 4 sekuntia ylivoimapeliä.
Thornton jälleen hyvin viivalle ja sitten lähtee ensimmäinen kuti kohti maalia, mutta siinä pidetään tarkasti miehet ja näin Karpovchev ja pelaa Kosloville pystyyn. Brodeurin pitkä avaus tulee hyvin Thorntonille, Thornton, Kaljenas, kaikki ovat mukana ja Nashin tilanne ja loistava laukaus tuleekin. Sokolovilta nyt kuitenkin tärkeä hyvä torjunta tähän erään alkuun. Kanje. Vielä parikymmentä sekuntia rangaistusta jäljellä ja Kanada pyörittää kiekon häkkiin. Kyllä tämä homma alkaa olla pelattu. 21.40 ajassa Kanada tekee jo toisen ylivoimamaalin näyttävän komean yhdistelmän päätteeksi. Vielä kerran sama tilanne. Siellä on merkkaukset täysin sekaisin Venäjän puolustuksessa, niin puolustaja Ed Jovanovski saa siitä Rick Nashilta namupaikan ja pistää vuoden varmasti kiekon ohi Sokolovin ja peli on 4-0. Vielä kerran aivan vapaana Jovanovski. Siellä on taas tämä, voisi sanoa, surullisen haamon ritari Denis Denisov enemmänkin oma maalivahdin edessä kuin missään muualla. Kyllä Venäjän peli on joka osa-alueella aivan sekaisin. Jovanovski tekee turnauksessa ensimmäisen maalinsa ja se on ylivoimamaali. Kanada on värkännyt kaksi ylivoimamaalia tässä ottelussa ja taululla 4-0 numerot. Ja siihen ainakin syöttäjäksi Rick Nash, kyllä siihen varmasti toinenkin syöttäjä. Sitten lopulta kaivetaan vähän Kanye. Sen aika näyttää, mutta nyt kuitenkin peli käy. Heatley. Ja Kanada näyttää jatkava nyt samalla hyvällä sykkeellä, millä se on koko pelin mennyt. Morrison, Heatley ja kolmantena lenkkinä on Ryan Smith. Ja sitten haetaan taas viivalta, joo, sieltä tulee Scott Shannonin laukaus, jonka Sokolov kuitenkin torjuu. Ja nyt se prosentti alkaa tietysti tämän ottelun ja seurauksena pudota Jovanovski. Maalintekijä pyöräyttää kiekko sinne Kanjelle, hänen laukauksensa yli maaliin ja sitten vuorostaan pääsee Rigier väliin. Nash jatkaa Thorntonille ja vuorosta sisään alueelle, hakee sieltä keskeltä myös hyvä paikka ja sitten tulee Venäjän kaveruusmahdollisuus sitten Broskin. Tulisia laukauksia satelee, mutta Brodeur torjuu. Kunhan taas juorumille saadaan pikkuhiljaa käyntiin kesän aikana. Tosin eiköhän sielläkin sen verran ole opittu, että peluutus eli Drakerin kenttä totta kai. Näillä koittaa jo ryhdikkäästi myöskin kovalla taklauspelillä saada vähän aikaan tunnelmaa omaan joukkueeseensa. Brady Morrow kaivaa sieltä kuitenkin kiekon ensimmäisenä itselleen. Ja vastahyökkäykseen Koslov antaa hienon syötön ja hyvä laukaus, kun sieltä jälleen tulee, mutta Brodeurin torjunnat jatkuvat. Siinä Viktor Koslov ladan tämän kauden pelaaja järjestää Venäjälle toisen hyvän paikan tässä erässä. Marlowe ja avoita peliä, tästä tulee loppuun saakka. Sen tietysti lupaavat numerot taululla, koska nyt on Venäjän lähdettävä jokaiseen hyökkäykseen tulisesti ja haettavaa vimmalla. Ja Euroopassa pelanneita pelaajia 10 tässä ryhmässä. Ovat eri määrän, hyvin eri määrän pelanneet pelejä. Rigier. Sitten jälleen haetaan Raja Smithiä, Kovalchuk, ja hän antaa huolimaton syötön, jonka katkaisee Heatley. Ja taas vähän kikkailua, koska Kovalchuk pääsee kiekkoon ja menee sieltä mailaviidakon ohi kyllä. Tavoittelee Fedorovia, tämä nappaa kiekon itselleen ja antaa kyllä hienosti jälleen siihen syötön. Ja kyllä nyt menee näitä paikkoja, tässä on ollut Kovalchuk pääsee tällä kertaa laukomaan. Fedorov, hänen kimppuunsa ajaa siinä Kanadan puolustuskaudella pelaajalla. Ja Venäjää pyritään emmiin nollaa tätä välieräottelua. Tavoittaja siis huomiseen loppuotteluun ja vastustaja löytyy otteluparista Tsekki Ruotsi. Gusev, Jovanovski saa vastaansa Ovechkinin, Thornton, Nash. Valkkini loistavat harhaudukset ja muutta laukaus menee ohi maalin. Joka tapauksessa jälleen tältä nuorukaiselta hyvä esitys ja Venäjä tulee kyllä hyvällä raivolla nyt päälle. Ja rakentaa tässä kovasti peliä kuitenkin, vaikka numeriekko on kuitenkin Ovechkinilla maalin edustalle. Siellä oli vähän jälkitilannetta, joka Henrik Kohl ja hakee itse vetopaikan ja vetää tulisesti, mutta vetää yli maalin. Nyt niitä tehoja tarvittaisiin myöskin tähän otteluun, mutta väliin pääsee Boy Redden puolustajaparina ja Kanada. Tuolla on kyllä edelleenkin taiturimaiset otteet. Täällä kuitenkin epäonnistuu täysin Jassinin laukaus, hän painaa sinne Shureen perään. Hännän. Gusev. Mutta avaus Fedorovin oli ja pitkä Surrey on välissä. Sitten uudet ja puolustajat Jovanovski, syöttäjät Nash ja Thornton. Näin neljästä maalista Kanadalla puolustajat ovat tehneet 3. Sitten lähtee jälleen Ovechkin.
Ovechkin, Malkin, Afinogenov, kolmikko liikkeelle. Ovechkin syöttö on kuitenkin huono. Takaa tulee Afinogenov, joka on kieltämättä vimmatusti kyllä kamppailu. Tarja Sanchez ei pääse kiekkoon. Pidottelee jälleen pelaa Ovechkin ylöön ja hänen kyllinen laukaus menee vähän yli maalin. Ja jälleen hyvä näyte tämän kentän pelistä. Aika rajusti sinne tempaistaan mailla poikki. Nopeasti sen kuitenkin Rajas Mikka on hakemassa itselleen. Ja saa ainakin hetken aikaa pidettyä kiekkoa halussaan, mutta saa myöskin Raperin kimppuunsa. Sitten Gachouka hakee siellä itselleen vapaan paikan. Harhautukset eivät kuitenkaan pure riittävän hyvin. Ja niinpä väliin voitossa voittaneet uransa aikana kolme Stanley Cup-mestaruun. Kevicin, häneltä kyllä aika vaarallinen kiekko pelaaminen, kun sitten Harri Douglas lopulta hakee vapaata paikkaa. Kiekko toiselle puolelle ja siellä on Gachouk jälleen vapaana. Pieni, ehkä pieni paine Venäjällä on nyt tässä 4-0 tilanteessa, kun kanalla joutaa, mutta maalintekopaikkoja se tarvitsee. Laukausvideon Kevicilta, jonka Brodeur torjuu. Jälleen kiekko palautetaan takaisin. Kovalevia haetaan. Toisella puolella on Doun vastassa. Eikä hänkään saa kiekkoa pois, jos hän tulee Harri Douglas ja potkii sen itselleen. Redden vuorostaan nyt. Ja näin väsynyttä poikaa on myöskin kanalla liikkeellä. Sitten täyteen vauhtiin Aleksei Jashin. Ja hänen tuli laukauksella. Brodeur tulee jälleen peittämään Semin kiekkoon. Tonton. Siitä Jashin päin Viktor Koslov, joka nyt ottaa kiekon. Tonton kuitenkin väliin. Selkeä puolustaja Phillips. Yksi väliin ja Koslovin ratkaisut tulevat tässä näin ja Koslova ja sitten on vuorossa Jashin ja onko kiekko maalissa? Ei ole. Koslova ja Jashin pääsevät rykimään molemmat. Hänellä hän on selvästi tämän ryhmän kokenein pelaaja. Sitten Gusev maalille pojan näkyy, johtoasemassa siellä on. Tälläkin kertaa Marlowe, Scott Walker ja kolmannen lenkinä on Brendan Morrow. Käyttää näitä kahta kenttää aika paljon ja sitten aina silloin tällöin sieltä Zinoviev. Kannattajan ilme kertoo siitä, että aika pahaltahan tilanne näyttää. 1-0 Redden, 2-0 ja ennen kaikkea sitä ensimmäistä maalia Fedorov, Redden. Kanada on pelannut erittäin kurinalaista peliä, sillä ei rangaistuksia tässä ottelussa ole ollut vasta kuin 3. Ja tässä erässähän rangaistuksia ei ole kummallakaan ollut, eli Venäjäkin sen verran on jo herännyt, että sitä ei paljon kannata yrittää. Ovechkin vedetään kumoon siellä, sitten tulee Brendan Morrison, Ryan Smith. Uudelleen Brendan Morrison Smithille, ja oli lähellä jo 5-0 siinä. Sokolov pelasi jälleen syvällä maalillaan ja vain nippanappa sai jalkansa siinä väliin. Sitten haetaan uuden on silmiä hivelevän näköistä. Sitten tulee laukaus puolustuksesta, mutta ei. 32-vuotias New Jerseyn maalivahti koonnut näköjään itseensä huippuvireeseen liittämään, mutta sen jälkeen sitten vaikeudet alkavat, koska Kanada puolustaa vimmatusti omalla alueellaan eikä anna juurikaan näitä maalintekopaikkoja. Vääntämisen seurauksena ei päästä muuta kuin Venäjä joutuu kulmapeliin ja 13,5 minuuttia on kohta toistakin erää pelattu. Ja tuskaa punakoneen leivissä alkaa lisääntyä. Kiekko edelleenkin siellä pelaajien jaloissa. Viivalle sitten Vizekevic, hänen huono, erittäin huono laukauksensa. Kyllä kiekkoa niin kyttää myöskin Harri Tonov. Siellä tulee Harri Tonov vastaan ja hän on hänen kanssaan on taistelussa sitten Shadown. Eikä tule valmista siitäkään. Slova Semin painaa maalille. Koslovin pyöräytykseltä, mutta ne pysähtyvät Hananin taklaukseen. Ja näin ei siitäkään mitään tule, muuta kuin pitkä kiekko. On loistavasti lyönyt myöskin Euroopassa itsensä läpi tämän turnauksen perusteella. Ja on muodostanut kaksikon Tontonin kanssa, mutta siitä tulee Alexander Seminin kavennus. Venäjä saa nyt sen, mitä se hakee, vaikka peli on 4-1, niin siitä huolimatta Venäjä on sitkeästi hakenut maalia, jonka se saa ajassa 34-22. Alexander Seminin tulinen laukaus yllättää Brodeurin ensimmäisen kerran tässä ottelussa. Siinä vuorostaan kuuluisa 100-0 aloitusvoitto Aleksei Jashinille. Ja kaiken lisäksi itsetään Tontonilta ja sieltä lähtee komea Seminin veto ja peli on 1-4. Seminin toinen maali tässä turnauksessa ja hänen maajoukkueurallaan tämä on 4. maali. Hän pelaa 19 kertaa Venäjän maajoukkuepaidassa. Noin, Alexander Semin ja peli 1-4. Ja maalin syöttäjä siis Aleksei Jashin, jolle hänelle ensimmäinen tilastomerkintä tässä turnauksessa. Tonton aloittamassa, eli Tontonin kenttä jatkaa kenttällä. Venäjä on kuitenkin omaa osastoa vaihtanut. Kovaltsuk, Zinoviev ja nyt Afinogenov pelaa näköjään tämän kentän oikeana laiturina. Sieltä on Fedorov vaihdettu pois.
Gusev. Ja niin kuin sanottu, hivenen Kanada on antanut nyt peliä Venäjälle. Saa nähdä, miten se vaikuttaa tässä pelin jatkossa, kun Saibu-huudot alkavat kaikua ja Russia-huudot alkavat kaikua hallissa. Tonton Sajinoviev. Sitten toiselle puolelle Broskin pistää taas täyteen vauhtiin ja vuorostaan Kovaltsukin. Ja kyllä venäläispuolustettu. Ja sitten vain maalille kiekkoa ja ei muuta kuin lisäkavennusta. Ja seuraava yritys tulee jo tässä. Venäjä on se on harvinaisen iso kokoinen, keskimitta 190, että noilla voisi vaikka koripalloa pelata noilla miehillä. Sillä tavalla sitten muutama seikka sitä kuvaa hyvin konkreettisesti, että ovat päässeet pelin mukaan. Ensinnäkin tähän mennessä vaan yksi maali. Tässä ottelussa jo kolme lisää pakkimaalia Kanadan pakeilta. Ja sillä tavalla Venäjä on päässyt mukaan tähän peliin. Käys ja pienestä kolmasta Marlo yrittää ratkaisua. Sen Sokolov tällä kertaa onnistuu peittämään. Patrick Marlo. San Joseen pelaaja, joka ei myöskään tällä kaudella ole pelannut missään. Seurajoukkueessa oli viimeisellä NHL-kaudella seuransa paras pistemies ja maailman mestarimallia 2003. Tässä turnauksessa Marlowlla on myöskin hyvät tehopisteet 2+2. Ja Marlowlla laita hyökkäjät ovat 10, Brendan Morrow ja 24, Scott Walker. Eli sama tilanne jatkuu edelleenkin. Joka pelaa näköjään tässä kentässä kieputtelee, mutta veivaa siinä itse asiassa enemmänkin solmuun. Eli nyt on sieltä tästä kentästä sitten Afinov, Genov ja Fedorov. Fedorov laukauskin pystyy tällä kertaa puolustajan Redeniin. Ja vieläkö sieltä päästään kiekko pelaamaan? Päästään. Laukaisu paikalle jopa Ovechkin. Ja Ovechkinin hyvä harhautus. Ja Ovechkin painaa perään sinne. Kova taklaus. Ja Ovechkin ottaa taklauksia vastaan. Ja peli pyörii hyvin. Kunnes sitten loppuu kehtiin. Ja näin Kanada pääsee Philipsin toimesta keskialueella. Mutta puolustaja pistää Volpiin maalille. Ja takaa tulee sitten Volpiin kääntää yllättävän vaarallisen laukauksen siihen. Ja melkein jokaisessa tilanteessa. Draper. Markov. Kaatuu siinä. Ja näin ollen kiekko jälleen kimpoaa sinne maalin edustalle. Markov, hyvä avaus Datsukille. Ja tämä ohjaus nopeasti, mutta siihen ei kuitenkaan Harkonen pääse väliin. Down. Draper. Sitten jälleen Markov, joka on hänkin tyylikäs, hyvä puolustajasta. Loistavasti pystyy katsomaan Harikonofin näytettä. Harikonof jälleen hyvät harjahautukset, mutta sitten keinot loppuvat Scott Hanenin kanssa. Joka tapauksessa näyttävä nopea veri Kanadalle. Siitä tulee Datsukin laukaus. Varmasti Brodeur torjuu, pudottaa kiekon jopa Rigierille takaisin. Hibli. Vähän epäselvyyttä hetken aikaa siitä, mitä Kanada siellä tekee. Mutta edelleen, niin kuin sanottu, niin pidetään nyt pieni portti Venäjälle avoimena, koska kyllä sekin peli näyttävästi alkaa kulkea. Koslov, mutta liikaa vispailua. Koslov pistää kiekon sinne Jashinille. Jovanovski on välissä. Painetta luodaan koko. Sitten Jashin apuu tilanteeseen myöskin. Jashin, Koslov katsoi, värkkäsi maalin. Värkätäänkö tässä seuraavaa? Koslov ja hakee syöttöpaikkaa. Siellä on viivamiehellä Karpochev. Loistava syöttö ja hänen laukauksensa on ihan turhaan. Sokolovitorinnasta eteenpäin. Uudestaan Semin. Redden. Koslovilla jättää viivan. Kaliini nousee sieltä, antaa loistavasti poikittain. Ja sitten maali. Kiekko maalissa! Näin! Kun Kanada luovuttaa peliä, niin Venäjä alkaa nousta. 39-18 ja sieltä tulee seuraava maali ja peli on jo 2-4. Venäjä löytää uusia lääkkeitä. Onko Jashin viimeinen pelaaja, joka ohjaa? Siinä pelataan loistavasti poikittain ja maalin edustalle toimitetaan kiekko. Ja siellä on lopulta sitten jo, siellä on Kanadan oma pelaaja, joka sen ohjaa maaliin. Näin siinä käy, eli siellä on tällä kertaa epäonnin sotunina Chris Phillips, joka ohjaa kiekon reppuun. Näin siitä merkitään Jashinille maali ja peli on 4-2 Kanadalle. Venäjä tulee, mutta tuleeko loppuun saakka? Kanada on luovuttanut täysin nyt peliin, kenttäpeliin Venäjälle. Ja tämä taikurimainen joukkue kyllä sen käyttää hyödykseen. Kaksi maalia. Aleksei Jashin molemmissa värkkäämässä. Nyt tuli turnauksen ensimmäinen maali. Ja edelliseen maaliin hän antoi syötön. 39-18 peliä käyty.
Ja Venäjä jatkaa edelleenkin. Sen liike on ollut kovaa tässä erän jälkimmäisellä puoliskolla, mutta sitten jälleen pelan minuuttia ensin alivoimaa jatkamaan 1,5 minuuttia vielä kolmannen erän alkuun. Mutta pelin se on tästä joka tapauksessa kolmanteen erään tehnyt. Se on aivan varma juttu. Tästä tulee vielä huippupeli, jos se on sitä ollut. Tykkinelle ei nyt tule maalia, ei tule, koska Ringette mailalla ei pysty ratkaisua tekemään, mutta siinä näyttää sitten Hannu Henriksson rangaistusta Danny Heatille. Hän pelaa siellä niin sanotusti vaillinaisilla varusteilla, ja näin rangaistus Heatille ajassa 39.43. Siinä Heatin mailla menee poikki, ja silloin kun pelaajan varusteet ovat niin sanotusti vaillinaiset, niin silloin hänen pelaajan pitää myöskin poistua jäältä, ja kun Heat yrittää ratkaisua Ringette päällä, niin näin ollen siitä rangaistus Kanadan joukkueelle, joten tilanne muuttuu entistä mielenkiintoisemmaksi. Danny Marlow, kunnes sitten haetaan Harry Donoffia, Datsuk, Vizhetkevits, ja erä on pelattu. Mielenkiintoinen kolmas erä luvassa. 21.40, 4-0, Ed Jovanovski, 34.22, 4-1, Alexander Semin, 39.18, 4-2, ja maalintekijänä Aleksei Jašin. Tidal. Maybe come on, kind of slow, and you know, played a lot up in the penalty kill, so it's very tough to create any chances. But I think we play better in the second period. Hopefully, we can turn around and play much better than I thought. So the game is not over yet. I don't think so, because you know, if we play like the second period, we have a chance. Okay, good luck. Rangaistusta on 1.25 jäljellä, sitä kärsii tosin Kovaltsuk, koska siitä tuli myöskin kymppi päälle, ja sitten 1.44 on jäljellä Danny Heatin rangaistusta. Kanada johtaa ottelua 4-2. Scott Hannan kiekon kanssa, ja nyt Venäjä häpistää tietysti kaiken koko osastonsa peliin saadakseen peliä kavennettua mahdollisimman nopeassa vaiheessa, ja sitten se antaisi lisämahdollisuuksia ottelun loppupuolella. Draper tulee taitavasti keskialueen yli, ohittaa siinä Vizhetkevitsinkin, ja maalin edustalle ensimmäinen tilanne pelataan. Niinpä kiekko ajautuu puolustaja Dan Boylille. Hänen laukauksensa kuitenkin ottaa Markov. Ja sitten Kovalev menee puolustamaan, mutta Vizhetkevits katkaisee ja jälleen tulee pienestä kulmasta laukaus. Kalinin myöskin hyökkäykseen mukaan, laukaus epäonnistuu, mutta Semin pelaa tilanteen loppuun saakka. Nashia koukitaan, ja niinpä apuun tulee myös Thornton. Sitten Nash painaa Semin ohi, mutta Semin lukuiseksi. Kovalchuk jättää siihen, ja Jašinin toinen laukaus. Ja siinä on Brodeurin hieno torjunta. Siinä on... Ja se tietää silloin sitä, että hänet kommennetaan myöskin aloitukseen. Onpas mielenkiintoinen juttu. Eli Venäjä pelaa tämän tilanteen kolmella puolustajalla. Ja se kaatuu tähän, että Draper pääsee katkaisemaan. Sitten tulee Wolfi ja joukkue täysilukuiset. Suke ohi Kanadan pelaajien. Syöttö suoraan himaan sen vuoksi, että Zinoviev istuu rangaistusaitiossa. Ovechkin, Malkin. Ja tässä kentässä kolmantena leikkinä on ollut Fedorov, niin näyttää olevan myöskin nyt. Ryan Smith painaa kiekko sinne Brendan Morrisonille. Hänen kimppuunsa tulee Vizhetkevits. Vizhetkevits Markkova puolustajaparina. Tee laukaisu paikkaa, viiva on tyhjänä. Smithkään ei kiekko hyökkäyksessä mukana. Ja hänen hyvä laukauksensa, jonka myöskin Sokolov torjuu hyvin. Kohta 3 minuuttia täyttyy ottelun kolmannesta erästä. Ja jälleen Brendan Morrison pääsee kiekko ristoon. Tuleeko tässä sitten jonkunnäköistä ratkaisua? Joo, maali on tyhjillään. Ja sitten maali on myöskin pois paikaltaan. Ja näin. Ja siellä istuu, niin kuin kuva kertoo, Viktor Tihonov, joka valmensi Venäjän joukkuetta 2004 MM-kisoissa. Ne menivät, luvalla sanoin, ihan poskelleen. Joukkue oli 10. Ja vielä enemmän pelikäyntiin. Datsuk aloittajana. Ja on Sokolovin tärkeä torjuntaa Venäjän kannalta. Hänen täytyy nyt puolustajaparina. Siellä todennäköisesti nyt tehdään pieniä muutoksia. Nyt näyttäisi siltä, että siellä on Kalinin. Kyllä, Kalinin. Ja toisena pakkina on Sergei Gusev. Venäjä on tiivistänyt myöskin puolustajien peluuttamista ainakin tässä erään alkupuolella. Se on palannut kolmella puolustajaparilla, ja se tietää silloin sitä, että siellä ilmeisesti poissa on
Kovalev, Datsuk pyrkii maalille. Kovalev hoitaa kuitenkin sen homman itse ja ajaa sinne maalin luukulle, mutta viime hetkellä tulee jälleen pelastavana enkelinä Doan vastaan. Pääsee purkautuu, kun kanadalaispelaajat koskevat kiekkoon. Hyökkäykseen ja toiselta puolta painaa Walker. Ja kolmantena lenkkinähän tässä kentässä on Marlowe, Patrick Marlowe. Mike Fisher on siellä juuri sen takia, että näitä rangaistuksia joukkueelle tulee. Koslov. Ja sitten keskialueella aika kovaa sitomus. Ei saa pidä. Siinä on Gedo. Sitten tulee loistava syöttö Kovalchukille, joka suora laukaus pystyy kuitenkin Nashiin. Mutta hyvin rakennettu tilanne siitä tulee. Maalille jälleen Fino Gedo. Ja sitten kiekko pomppii siellä pelaajan jalossa ja tulee viivalle, josta lähtee laukaus uudelleen. Ja taas pomppukiekko. Pääseekö siihen kysykkeen? Kanada hakee siis jo kolmavinen sidotaan, mutta takaa tulee Fedorov ja sitten maalin ystävällä Ovechkin. Loppuun saakka hyvin pelattu tilanne viivalle, hyvin käännetään, sitten on vuorostaan Malkkinin paikka ja kiekko maalin edustalle ja kiekko on häkissä! Aleksander Ovechkin vääntää pelin jo 4-3 ja Venäjä tekee tästä toden totta ottelua ajassa 46-27. Tämä nuoriso-osasto, joka on saanut jo peliaikaa paljon, näyttää nyt, että täältä pesee Aleksander Ovechkin maalitekijänä Jevgeni Malkkinilta. Loistava pelaaminen yhdessä Fedorovin kanssa ja Ovechkin on maalin edustalla ja peli on 4-3. Siellä riistää Fedorov kiekon ja laittaa nätisti maalin edustalle. Ja Jovanovski haroo tyhjää Brodeurin kanssa ja Venäjä on täysillä pelissä mukana. 46-27, peli on 4-3. Ovechkinille jo neljäs maali tässä turnauksessa. Ja nuorukaiset näyttävät, että kun vastuuta lyödään, niin täältä tulee. Ja todennäköisesti, mikäli peliä nyt vähänkin seuraa, niin lisää on tulossa. Kanada on käsittämättömästi menettänyt 4-0 johtoasemansa. Tilanteessa, jossa voisi kuvitella, että pohjois-amerikkalainen joukkue osaa pelin lukea sillä tavalla, mutta toisin on käynyt. Punakone näyttää, että tällä porukalla tullaan vielä, mutta minne asti se riittää. Sitä paljon tämä koko ajan vaan jatkuu tämä sama mylläkkä. Kiekkoa lyödään vain kohti Brodeuria. Ja jälleen on Harri Tuoren maali kolmalla. Sitten pääsee kiekkoon Datsuk. Reaperin kenttä on jäällä. Ja Datsuk pyörittää kiekko siihen Kovalepille. Tämä pelaa viivalle. Sitten tulee vuoristaan puolustaja Broskinin laukaus. Ja se kimpoaa. Sivän 11 pelattu ottelun kolmatta erää. Ville, niin vain kävi, että 4 maalin takaa Venäjä on noussut ihan kantapäille. Missä syy Venäjän nousu? No tässä tilanteessa ainakin se, että Venäjän nuoret ja yleensäkin nuoret jääkiekossa, heidän tehtävä on sytyttää joukkoja. Niin ne tässä tekee Ovechkin, Malkin ja Fedorov. Näin pitää nuorten toimia. Nyt vaan on sitten se kyse, että koska tulee Kovalle Datsuk ja Kovalchuk. Heidän aika on nyt tulla sitten tasoittaa tämä peli ja viedä jatkoajalle. Aleksander Ovechkin, ikää 19 vuotta, seura tänä vuonna Moskovan Dynamo. Teki Venäjän pääsarjassa tällä kaudella 13 plus 14 tehopisteet ja on nyt noussut siis. Tilanteen ja Dan Boyle nappaa kiekon, mutta totuus on se, että pitkään aikaan ei ole Kanada saanut yhtään kunnon hyökkäystä aikaan. Saako se nyt sitten? Ei saa, vaan pomppukiekon ottaa Markov ja sitten hänen avaus saa vähän pitkä Jashinille. Ja pitkä siitä myöskin tulee tässä turnauksessa ensimmäinen tehopiste. Venäjä siis tiivistänyt puolustajien osalta peluuttamista, muuten se on vyöryttänyt edelleenkin neljällä kentällä. Siinä oikeudessa istuu vieläkin rangaistusaitiossa. Hänetkin saadaan käyttöön vielä, kun Viktor Koslov laukaus ohi maaliin. Koslovin irtokiekko on kuitenkin itse Semin mukana hyökkäyksessä. Ja sitten viivan peittää Jashin ja näinpä sieltä haetaan sitten loistavasti Visekkevis hakee Jashinin. Pyöritys on kovaa. Tärkeä Brodeurin torjuva, se painaa sinne ja pelaa kiekon loistavasti Afino Genofille, joka viilettää valtaisalla voimalla nyt ja pyörii ja rynnistää sinne, jäädään vähän painimaankin. Tilanne kuitenkin jatkuu Kanadan katkolla ja Kanadan Malkin ja Fedorov. Laukojana
Afinogenov. Sitten on Kovalchuk Turin, Afinogenov ja kaivaa, hän on nyt joka puolella kenttää. Sitten on Kovalchukin vuoro ja Kanada on lievästi sanottuna pinteessä Smithin. Ja Smith vuorostaa maalin edustalle. Nyt siellä ei ole kyllä sellaista hurlumheita ollenkaan Kanadallakaan niin kuin aikaisemmin. Vaan aika rauhassa venäläiset saivat tilanteen selvittää. Ja sieltä painaa Ovechkin välittömästi. Tämän puolustus on ihme. Ja Ovechkin irtokiekkoon, Brodeurin torjunta kuitenkin siihen tulee. Hyvänen pelaamaan tässä jälkipeliä. Ja niinpä nähdään myöskin se, että millä tavalla se kestää tämän jäähytilanteen. Rangaistuksia ottelun kolmannessa erässä ei ole tullut. Ja nyt sillä on taas vuorostaan kiekko pitkästä aikaa Venäjän alueella. Se on harvinaista herkkua, mutta nyt tulee sitten rangaistus. Nyt tulee rangaistus kampipoimesta hyökkäysalueelle ja vyörytys lähtee tästä liikkeelle. Visekkevis, Barkov, puolustajaparina Datsuk ja Haritonov maalin edustalla molemmat. Ja Kanada pelaa yllättävän passiivista peliä. Sielläkin puristusta riittää. Sitten välissä kuitenkin Maltus ylivoima-alivoima joukkue. Haritonov vie kyllä heittämällä kiekon hyökkäysalueelle. Jättää sen Kovalevilleen. Ja Kovalev sitten vuorostamaan irtoaa Scott Hannan. Niin irtoaa myöskin Datsuk takaisin Haritonoville. Hän hukkaa jälleen kiekon hivenen, mutta Kovalev hoitaa sen, mutta pystyy kohtamaan omalle joukkueelle. Kyllä pystyy Haritonov jälleen kiekossa ja pyöräytää sen Datsukille. Ja Datsuk seurailee, missä on Markov. Siellä on Markov ja Markovin laukaus. Loistava maski on edessä, mutta hyvä on myöskin Brevioritus alkaa uudelleen. Wade Redden roikkuu siinä mukana, mutta Haritonov pitää kiekon hallussa takaisin Datsukille. Alexander Semin on tullut kentälle. Minun on myöskin Kuuse tullut tuohon puolustajan paikalle. Siellä on Markov, sitten Kuuse siirtää Markoville. Markov loistavasti ja Markov on myötää. Brodeur tarjoaa. Jovanovski pääsee purtamaan ja Venäjä painaa päälle raivoisella rynnistyksellä. Datsuk, pyöritys jatkuu vielä. 15 sekuntia rangaistettu jäljellä. Pystyykö Venäjä tasoittamaan ottelun? Kiekko pyörii Brodeurin edessä. Ja Semin kamppailee sen itselleen. Apuun tulee sitten Datsuk. Ja kiekko on sinne jossain pelaajien jaloissa. Henriksson katselee kylmä viidestä, kuka se sieltä kaivaa esiin. Datsuk sen kaivaa. Vielä kerran tulee kiekkoa maalille. Ja vielä kerran kaikki makaavat päällä. Ja se ylivoima on päättynyt, mutta Venäjä taistelee armottomasti tämän ottelun voitosta. Pelattu 12.42 ottelun huikeaa kolmattakin. 27-34 Alexander Ovechkin. Sitten omalla paikallaan. Siellä on Krikunov sillä tavalla ollut kyllä hereillä, että kyllä siellä on vaihdettu tarvittaessa miehiä. Nyt Koslov aloitukseen. Ja näin tulee puolustajaa vastaan, eli Arja Zhanchev, ja sitten uudestaan Kanadaan aivan kävelee sinne Kanadan alueelle melkeinpä. Sitten Yashin tulee, no nyt oli vähän pienestä kulmasta turha laukaus. Kiekko tulee kuitenkin Yashinille, ja Yashin hakee syöttöpaikkaa viivalta, mutta törmäilee omiin pelaajiinkin siinä. Sitten taistelee Vulits, ja sitten taistelee Heatley, ja vastaan Broskin viivalta, ja Schmidt. Koslov suurin piirtein hiihtelee hänen perässään ja niinpä Schmidt pääsee tulemaan aivan ilmaiseksi maalin edustalle. Siinä oli Viktor Koslovilta niin huono puolustaminen, että alta pois. Kuitenkin erässä Tonton. Venäjä on, niin kuin tilasto kertoo, laukonut selvästi enemmän. Brodeurilla on jo 34 torjuntaa. Ensimmäinen erä oli ainoa, mikä meni torjuntojen osalta tasan, ja sen eränhän Kanada pöllytti peräti 3-0. Tärkeän aloitusvoiton ottaa ratkaisua Redden viivamiehen paikalla. Kanye Thornton tulee apuun jälleen ja sitten on Rick Nashin vuoro. Onko vuorokaisesta jälleen kerran ratkaisijaksi? Ainakaan vielä ole, mutta hyvä oli ainakin yritys. Sitten ottaa Gusev kaverin isälliseen syleilyyn. Avaussyöttökin epäonnistuu. Siellä on Kanjeen välissä. Tämä on ainoa Kanadan kenttä, joka jälleen kerran pystyy joukkueen tuomaan peliin mukaan. Thornton, Dan Boyle odottaa siellä ja Rick Nash painaa sinne maalin ruuskaalla. Sitten tönästään Boylen tilanteesta ulos ja nyt on vuorostaan 4-3. Malkin aloittamasta pois. Häntä vastassa siinä on Scott Walker. Ja tällä ryhmällä on ollut Venäjän kentällisistä kyllä ainakin ruutia luistelussa, niin kuin nytkin. Malkinille hieno pystyavaus. Sitten Rigger tilanteesta pois. Takaa tulee jälleen Fedorov, joka on tullut hyvää ryhtiä tähän kenttään. Ovechkin, sitten Fedorov uudestaan.
ja pyöräyttää itsensä vapaaseen paikkaan. Marko viivalta nostaa selvästi yli maalin ja toisella puolella on vuorostaan Bichet-Kevigel. Italy Rigerilta hyvä pelaaminen tilanteessa. Tästä huutui säästyksellä ja niinpä vielä Venäjä saakin kiekko sinne alueelle. Draper vetää kaksinkäsin Fedorovin nurin ja yleisö viheltää villisti. Sitten Draper vastaan Ovechkin. Pitkää vaihtoa takana tällä ketjulla. Hännän vastaan tulee Kovalev. Kiekko... Tovi herkässä on kyllä enää tässä vaiheessa ottelua. Neljä minuuttia, yksi sekunti varsinaista peliaikaa jäljellä. Ja mainostauko sikäli sopi. Siinä ottaa kyllä Draper hänen tiedosti tilanteesta irti. Täyteen vauhtiin, vaikka vähän itaasi tuleekin. Mutta menee loppuun saakka taistumaan Filipsin kanssa. Sitten tulee Harry Donov. Sitten tulee vuorostaan puolustaja vastaan Ilja Santsev. Ja tälläkin kertaa hyökkäjä tautiistoon. Nyt aletaan pelata sitten ottelun ratkaisevia hetkiä. Se kertoo siitä, että Joe Thornton on pelaamassa tätäkin tilannetta yhdessä Kanjeen ja Downin kanssa. Nyt Rick Nash, joka ei ole todellakaan mikään puolustava pelaaja, on otettu kentästä pois. Ja taas esimerkki siitä, miten Kanada hoitaa. Pahin sekamelska on hyytynyt. Kanada on saanut peliä omaakin peliään järjestykseen. Ja niinpä viime aikoina ei sellaista todellakaan ole sellaista paniikkia ollut, niin kuin yhdessä vaiheessa oli minuutti tolkulla melkeinpä. Mutta peliä on tulossa edelleenkin. Yashin pääseeköhän sieltä syöttämään vielä. Armottomasti koukkua tulee joka puolelta. Väsyneitä pelaajia kentällä paljon on ja niinpä painetaan uudelleen kiekko Semin. Koslov, Kalinin ja taas maalin edustaa kohti yritetään, mutta Kanadan välissä. Minustalle tulemaan, hänet vedetään kuitenkin kumoon. Kyllä ne on paitsi jo ilman muuta, siinä ei ole epäselvyyttäkään. Sitä on turha tuulettaa tällä senäkin jo heti. Sen sijaan tilanne oli toisessa päässä aika vaarallinen, kun Hannu Henriksson oli edessä ja Semin jäljellä. Sokolovilta taas epätoivoinen, lähes epätoivoinen purku, mutta tilanne nyt on ihan selvä. Tai ihan ja ihan, mutta joka tapauksessa vispatkaa nyt siinä. Se on vihelletty, mikä on vihelletty. Linjatuomari kuitenkin vieressä seisomassa. Ja hidastuksiahan on annettu. Kinoja on läpi! Ja Kanadan puolustajat heittäytyvät kaksiin miehen perään. Afino Gerdauf Malkin ja Ovechkin pistävät vielä yleisen hunapalojen aikaan Kanadan alueelle, kun 1.5 minuuttia ottelua on jäljellä. Edelleenkin Venäjä pelaa täydellä miehityksellä, eli ei ole otettu edes maalivahtia pois, ei vielä aika lisää edes. Tässä aikaa ja tilaa, loistava syöttö ja Afino Gerdauf! Ja mitkä harhautukset ja Brodeurit on! Ja 5 sekuntia, jolloin on ilmeisesti ja onkin aikalisän aika. Ja vielä kerran tämä Sokolovin äärimmäisen huono purkukiekko suoraan Kanadan pelaajan lapaan. 46-27, 3-4 ja ilmeet kertovat, että huh heijaa Ovechkin maalin tekijänä. Ja puoli myös toisin tunnelmat ovat korkealla. Ja Krikunov laittaa sinne merkinnät ylös ja näyttää, mitä pojat tehdään. Aleksander Semin joukkueen ensimmäisen maalin tekijänä. Ja Sokolov saa komennot sieltä. Aloitus on aivan viivan tuntumasta, joten vielä ei tietysti ole se tilanne, että hän sieltä rynnistäisi pois. Varsinkin jos Kanada vie aloituksen, mutta sen sijaan jos Venäjä saa kiekon alueelle. Ei saa, Brodeur, ja pelaa niin kuin tässä tilanteessa pitää maalivahdin pelatakin. Kiekko vain pois omalta alueelta. Ja sitten uudestaan Datsyuk. Parhaat voimat Venäjä on viehittänyt sinne. Ja sitten lähdetään viimeisen rynnistykseen, mutta kestääkö Venäjä, kestääkö Kanada. Ainakin tällä hetkellä Kanada hallitsee nyt tilannetta. Se sai uutta puhtia omaa peliinsä. 45 sekuntia peliaikaa jäljellä. Venäjä saa maalivahdin vieläkään pois. Marko on nyt pakko melkein lähteä kyllä. Koska aika loppuu kesken. Brodeur, hän on tehnyt yhden maalin vastaavassa tilanteessa. Ei tee kuitenkaan nyt, vaan siitä tulee pitkä kiekko. Tämänkin homman osaa. Peliaikaa 32 sekuntia jäljellä. Kanada on 32 sekunnin päässä finaalipaikasta. Ja miehiä on 6 kentällä, niin kuin aloitus
kuorossa pitää ollakin, kun ollaan hyökkäys päässä ja Kanada laittaa kaikki alivoimatilanteen. Tässä tapauksessa sitaatessa alivoimatilanteiden rikos viehettelemaan. Draper tärkeässä aloituksessa, Natsuki vastassa. Natsuki aloituksen ja sitten kamppaillaan voimalla. Kamppaillaan viimeinen, vajaa 5 minuuttia. Siitä kovin menee loppuotteluun. Tänään on tehnyt tästä ottelun joka tapauksessa, mutta pystyykö se tekemään tästä vielä trillerin maalin? Eteen poikita syötö, Richard Keivis pääsee tilanteeseen. Kauhea määrä miehiä maalin edessä, Markkova viivalla vapaana. Markkov, 15 sekuntia vajaa. Markkov nostaa maalin eteen, ei täällä riittää, ei riitä. Kanada menee finaaliin, ellei Markkov pysty katkaisemaan. Pystyy vielä katkaisemaan! Kovalev, mutta ei onnistu. 5 sekuntia jää peliaikaa jäljelle. 5 sekuntia jää peliaikaa jäljelle. Ja aloitus Kanadan puolustusalueelta. Kanada johti ottelua 4-0. Venäjä on tullut maalin päähän. Ja tuleeko se vielä 5 sekunnin aikana tasoihin? Chris Draper, tämän turnauksen tärkein aloitus hänelle. Ja vastassa on Datsuk. Laukojan paikalla Kovalev kaaren ulkopuolella. Siinä on aikaa aivan riittävästi tilanteen rakentamiseen vielä, mutta riittääkö se? Se nähdään nyt, Datsuk voittaa aloituksen. Kiekko kimpoaa vielä, sieltä tulee laukaus. Kanada menee finaaliin huikean näytelmän jälkeen. 4-3 ei auttanut Venäjän rypistys, mutta hienon pelin se teki. Ja näin olette nähneet komean näytelmän, jonka seurauksena Kanada on toinen loppuottelija. Tunteet ovat pinnassa niin kaukalossa kuin katsomossakin. Ja ne, jotka väittävät, että näille maailmantähdille MM-jääkiekkoturnaus ei ole kovin merkittävä tapahtuma, niin varmasti voivat tulla toisiin aatoksiin, kun katselevat näitä riemun hetkiä ja pettymyksen tunteita. Huikea peli kaiken kaikkiaan. Venäjä tuli komeasti melkein rinnalle, mutta pienestä jäi kiinni. Ara. Yhden ottelun sisällä nähtiin 2 ottelua, 30 minuuttia totaalisesti Kanada hallintaa. Ja kun yöllä ja päivällä ero jälkimmäisille 30 minuutille, jotka oli täydellisesti Venäjän, ja Venäjä näytti, miten hyvä jääkiekkojoukkue se on. Ja se myös osoittaa, miten hyvän pelin Suomi pelasi Venäjää vastaan häviämällä vasta rankkareiden jälkeen, että hävittiin kyllä huikeille jääkiekkojoukkueille. Ja näki noista Kanadan tuuletuksista, että voitto maistui kyllä. Pudotuspelikaavio vielä kertaalleen ruutuun, kun samalla tulee tämän ottelun grafiikka. Kanada tosiaankin karkasi 4-0 johtoon. Venäjä teki 3 seuraavaa maalia, mutta se ei aivan riittänyt. Ja tässä näette, kuinka edetään. Kanada on varma loppuottelija. Venäjä pelaa huomenna pronssista. Kind of invited him back into the game, so you know, we deserved that 4-0 lead we had. We worked hard, but we got away from our game a little bit, and you can't let that team do that. Yeah, and tomorrow is final. What are the things you have to improve from today? Well, I think we got to be happy with our special teams, and I think we got to know that it's a 60-minute game. You're not going to win it in 20 minutes. You got to be cautious of the whole game and make sure that you're on top of things.